Let's watch MTV3. Good idea, Free Angel. Angel. What's happening? Voi ei. Gio. Vaikuttaa siltä, että olet laittomasti kopioinut Come MTV3. on. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat television. Sinulla on 5 mahdollisuutta. What is happening? Et sammuttanut televisiota. Nyt menetit mahdollisuuden. Sinulla on 4 mahdollisuutta. Sammuta televisio tai menetät toisen mahdollisuuden. Oh, nitrogen Vakavasti. monoxide. Etkö kuunnellut Stop meitä saying taas? nitrogen Älä viitsi. monoxide. Selvä. 3 mahdollisuutta. Jos ohitat meidät vielä 3 kertaa, jotain pahaa tapahtuu. Sammuta televisiosi. Kiitos. What's Vitsaile. happening with Etkö kuunnellut MTV3? meitä taas? Todella. Teet meidät vihaisiksi. Etkä pitäisi meistä, kun me suuttumme. 2 mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. Okei, sinä alkaat olla meidän viimeisiin hermoihin. Vannan, tämä on viimeinen mahdollisuutesi. Jos et sammuta televisiotasi seuraavien 5 sekun aikana, et pidä seuraavana tapahtumista. Okay, I turn off my TV. Teit sen. Yeah, Onnittelut. my TV On is fine. sammuta Now it's TV time 5 to watch kertoja MTV3. peräkkäin. Laita televisioni päälle. MTV3 on työskennellyt televisiossa, kiitos. Sinulle kyllä hän työskenteli, kun lähetettiin 30 vuodeksi. Pidä hauskaa. Alkuillan kotimaisen saippua-annoksen tarjoilee seuraavaksi Salatut elämät. Huomenna on sitten jälleen Idols Live-lähetyksen vuoro ja